Tulee kohta. Terve, Mac. Decker, miten se esimiestä puhutellaan? Ai niin, enää mie tuollaisista muista mitään. Hän on sinulle luutnantti Mark, mutta nyt pidät sen turpas kiinni, tuliko selväksi? Eiköhän tuo selvä ole. 2 viikkoa sitten 4 kopiota murhasivat Vaisella 1573 asteroidin kiviluoksella 6 vartijaa. Sen jälkeen ne varastivat avaruusaluksen ja laskeutuvat tänne maahan. Sotilas Roy Puttis, atomipommilataja Lewandowski, Chopin ja Maurits ja salamurhaaja Regina. Sinun tehtäväsi löytää nämä kopiot ja deletoida ne. Meidän tietojemme mukaan Tyler-yhtiössä on yksi tällainen kopio. Menet ensimmäisenä sinne ja teet sille Einhorn-könösen kyselytesti. Eikö Lamaison voisi hoitaa tämän asian? Lamaison makkoo letkussa sairaalassa jo 4. päivää. Hän loukkaantui taistelussa kopiotti kanssa. Sinä olet niiden entisten merittisperusteella kuulemma paras mies tähän hommoon. Mitä minä vaan suuresti ihmettelen? Tom, etkö muista, että Decker aikoinaan deletoi lähes 20 kopiota ja sai sitä kunnia maininnankin. En minä sellaista muista, ja niissä laskuissa on varmasti tapahtunut joku virhe. Mulla olisi vielä sitä lomaa jäljellä. Sinun lomasi loppuu nyt tähän, perkele. Jos tästä kieltäydyt, niin minä otan sen Joisuun jutun esille. Marko, otahan se viskipullo, ei tätä selvimpään kestä. Mitä helvettiä sinä käytät 3 lasia? Ajattelin vain, että Decker voisi myös haluta juoda. Kiitos. Vittu sinä et minun vuosikerta viskiini koske. Kaikella kunnioituksella, Tom, mutta onhan se epäkohteliastakin, että me vain juomme kahdestaan. Ja me Saatana Mark, panhan tämä nyt kunnolla päästä. Jos sinä vaikka lähdet käymään tuossa vessassa ja jätät tuo pullo tuohon, niin eiköhän tämä juoppua vetää sen kaalisen jo. Etkö sinä nyt vähän jo liioittele? Kyllä minä tunnen tuommoiset mulukut. Kerrohan Mark, mikä se on tämän ei istunut motivaatio? Kaipa se on se poliisiaseman räjäyttäminen. Me oltiin Markin ja muutaman muun poliisin kanssa tuossa muikkuongella. Oltaisiin siinä hyvässä uskossa sinullekin tuote vähän mujetta. Mutta sinä onneton mäit ja räjäytit sillä välin sen poliisiaseman. Miksi sinä teit se? Se kopiohan sen räjäytti. Hiljaa siinä ja nouse seisomaan. Äläkä virnoile siinä niinku murhamies. Sinä oot taas yrittänyt soitella äänellä ja lähettänyt tekstiviestejä. Etkö sinä tajua, että ään ole enää kiinnostunut sinusta? Perkele, minä muistan sen kuin eilisen päivän. Siitä on se kohta 10 vuotta, kun ään tuli viimeisen yöksen jälkeen ruoto pystyssä minun luokseni ja sanoi. Kyllä, isä, hän on pannunna minuun. Sitten työ menitte naimisiin. Minun sydän on itkenyt ja siitä päivästä lähtien verta ja minä juovoin sinulle Annin luovuttamaan senkin kikolo. Minulla olisi ollut täällä poliisiasemalla paljon parempi sulhassa ehdokas Annille. Vai mitä mieltä olet asiasta, Mark? Enpä nyt oikein tiedä. Ollaanhan me Annin kanssa hyviä ystäviä. Kun sinussa on vain yksi huono puoli, Mark. Kun sinä olet vähän turhan vaatimus. Me kyllä rakastettiin Annin kanssa. Toisiamme. Sinä se et muuta rakasta kuin sitä viinapulloasi. Miten sinusta Deckeri on tuollainen mulukku tullut? Isse, se äiti, se oli kuitenkin kunnon mies. Kyllä Decker on hoitanut työnsä ihan ammattitaitoisesti. Mitä helvettiä sinä tuota kuspieta puolustelet? Myö kun täällä muiden kanssa tehdään niskalimassa töitä. Niin sinä onneton sillä väli lentelet sillä lentoautolla, se nosteli tätä ihme korvauksia pankista. Sitten isä se äitis makkaa kippeinä sairaalassa ja sinä kehtot vielä käydä osuudessa pihviä syössä. Äppeet tekoja, maksa ruokossa ja mä töihin.
Jotenkin kyrsit olisi koko touhus. Vuosikausia me ollaan tää peliä katottu. Saatana molukku, pitää saa jotain rotiotuotannon toimintaa. Voinko me jo lähteä? Et vielä. Jos sinä haluat vielä tytärtäsi nähdä, niin hoidat tämän työ kunnon. Et sinä sitä päätä? Kyllä muuten päätä. Onneksi antoisi jättää sinut, kun minä olin puhunut hänelle järkeä. Jos sinä vielä yhtään välität perheestäsi, niin parempi on, että pidä heitä minkäänlaista yhteyttä. Iida ei kaipaa ennen mitään kriisejä. Tuliko asia selväksi? Minä soitan sinulle muutaman päivän päästä. Siihen mennessä on parempi saada jotain jo aikaiseksi. Terve, Filip. Sä haluat tavata. Terve, Anne. Mitä Iidalle kuuluu? No, ihan hyvää. Mutta oliko sulla jotain muutakin asiaa? Mulla on vain puolen tunnin lounasta oikein. Mun pitäisi oikeasti lähteä tästä. Kuule, Anne, voinko me palata kotiin Iidan ja sun luokse? Älä kuvittelekaan, että se on enää mahdollista. Etkö sinä muista, me olemme eronneet jo kuukausia sitten. Joo. No, niinhän se on, mutta kun mie luulin, että meillä olisi vielä jotain toivoa. Ei, Filip, ei. Ei meidän kannata enää elää yhdessä. Se on loppu ja sinun on parasta nyt vaan hyväksyä se. Entäs Iida? Kai mie saan tavata häntä säännöllisesti. No, totta kai sinä saat tavata häntä. Sinä olet hänen isänsä. Minä suostun kyllä yhteishuoltajuuteen, mutta tehdään sitä viralliset paperit. Minä tavataan loppuviikosta ja sovitaan asiasta sitten. Se olisi ihan aivan mahtavaa. En edes muista, milloin viimeksi näin Iidan, että... Filip, sinä haiset aivan vanhalle viinalle. Taidat olla humalassa nytkin. En minä voi antaa Iidan tavata sinua, jos tuossa kunnossa. Kato, kun mulla jatkuu vielä tämä sairasloma tässä. Eipä taida olla paljon apua tuosta sinun lomastasi. Nyt yrität ottaa niskasta itseäsi kiinni ja sitten näyttämään asian kuntoon. Soita vaikka isälle ja pyydä häneltä järjestämään sinulle jotain työtä. No, just sain siltä uuden homman, vaikka en olisi halunnutkaan. Filip, sinä et ole enää tasapainossa tuon elämäsi kanssa. Voittaisit nyt edes Iidan takia saada asiasi kuntoon ja lopettaa tuo juonisa. Joo, taidat olla oikeassa. Yritän tässä pikkuhiljaa vähentää tätä dokaamista. Ei, kun sinä lopetat sen kokonaan. Hei, minun täytyy oikeasti lähteä nyt työpaikalle. Minä soittelen sulle loppuviikolla ja koita saada itsesi kuntoon siihen mennessä. Huolisit siihen minut sitten takaisin, jos me lopetan ihan lopullisesti tämän juomisen. Sitähän herra lupaili jo silloin meidän avioliittomien aikana vaikka kuinka usein. Eipä ollut niilläkään lupauksilla paljon katetta. Kun se vaan ei ole niin yksinkertaista. Me tarvitsin sun tukiasi nyt enemmän kuin koskaan. Filip Kiltti, menisit nyt kotiisi ja nukkuisit tuon pääsi selväksi. Ei kun mie haluan nyt keskustella tästä meidän suhteestamme. Mie lupaan sulle ja Iidalle, että pystyn muuttumaan. Mä oon tämä meidän suhteemme ja keskity sinä nyt vaan siihen parantumiseesi. Kellokin on jo näin paljon, minun on pakko mennä. Mutta kun mie en pysty, mie rakastan vielä sua. Mutta kun valitettavasti minä en enää rakasta sinua. Mutta minun on nyt pakko mennä, muuten minä myöhästyn. Jäisin vielä vähän sen aikaa. Mennään vaikka ei kahville. Ei käy. Heippa, yritä pärjää. Päivä, olen Philip Decker täydennyspoliisista. Jack Taylor. Kuulin, että teillä on täällä yksi tietty kopio, jolle voisin tehdä Einor Könösen kyselytestin. Catherine on tuo. Minun puolestani voit vapaasti haastatella häntä. Onpa siinä erikoisen näköinen nainen. Tietääkö hän itsekään olemassa kopio? En tiedä. Hän luulee olevansa pelien tyttäreni, mutta tälle prototyypille on luotu menneisyydestä muistoja ja kenties elämän jatkumona muistosta syntyy myöskin aitoja tunteita. Eikö ole vaarallista, jos hän tajuaa jossain vaiheessa olemassa kopio? Ei ole. Kaikkien kopioiden elinaika rajattu 5 vuoteen turvallisuussyistä. Ihmiset haluavat
aidompia kopioita. Uusien kopioiden myynti tuleekin vetämään paljon paremmin kuin vanhojen mallien. Vai niin? No, joka tapauksessa tällä Einar Könösen menetelmällä kopiot paljastuvat viimeistään jo 10. kysymyksen jälkeen. Oletko varma, että Kasvien tapauksessa 10 kysymystä riittää? Kohtahan se selviää. Terve. Minä olen Philip Decker. Hyvää päivää. Minun nimeni on Catherine Alexandria von Bayern, mutta voit kutsua minua Catherineksi. Selvä on, kiitos. Älä kutsu minua Keitiksi, koska vihaan sitä nimeä. Sanot minua Catherineksi ja Catherine Alexandriaksi. Anteeksi, ei ollut tarkoitus loukata. Et sinä tunnu sellaiselta mieheltä, joka tahallaan loukkasi naisia. Niin, onpa teillä hienon näköinen kotka tuolla seinällä. Aukka se on. Ostin sen kirpputorilta. Ei se ollut kallis. Vain 20. Minusta se näyttää ihan kotkalta. Myyjä sanoi, että haukka se on. On, mikä on, mutta voinko minä kysyä muutaman kysymyksen? Kysy vain. Se tänne kertoo, että tänään joku mies tulee haastattelemaan minua. Selvä. Sitten aloitetaan. Katso televisiota ja kädellesi laskeutuu ampiainen. Mitä teet? Tapaan sen. Mieskaverisi on ostanut pornolehdelle. Ja hän haluaisi laittaa alastoman naisen kuvan makuuhuoneen seinälle. Miten sinä suhtaudut siihen asiaan? Tietenkin revin sen lehden. Miksi? Koska minun pitäisi riittää hänelle. Onko tämän testin tarkoituksena testata, olenko minä kopio vai lesbo? Ei suinkaan. Tarkoitus on, että nämä kysymykset aiheuttavat erilaisia ja joskus voimakkaitakin tunteita. Ihan tyhmiä ja outoja kysymyksiä. Jatketaan. Olet metrossa ja siellä on vanha kerjäläinen, joka ei ole syönyt moneen päivään. Hän kävelee vaunussa kerjäten. Ihmiset eivät kiinnitä hänen juuri mitään huomiota. Sitten hän tulee sinun vieresi istumaan. Syöt juuri voileipää ja sinulla on toinen voileipä laukussasi. Annatko toisen voileivän hänelle vai sanotko sille miehelle, että voitko lähteä siitä ennen kuin huudan vartijan paikalle? En kuullut kaikkea, mitä sanot. Tämä on minun ajanviettotapani metrossa. Opin tämän lapsena isoäidiltäkin. Sitten tuijotimme isoäitini kanssa toisiamme silmiin. Tiedätkö, kun tarpeeksi läheltä ja pitkään katsoo toista silmiin, niin kohta näkyy vain yksi silmä. Lopeta tuo lapselleen käyttäytyminen. Miksi sinä et kuuntele ollenkaan? En minä jaksa enää. Nyt on minun vuoroni kysyä jotain. Ei se enää. Taidat vähän ujostella. Sinä olet ihan höpsö. Älä pelkää, ne ovat ihan tavallisia kysymyksiä. Mikä sinun lempivärisi on? Sininen. Sitten tulee henkilökohtainen kysymys. Mikä sinun siviilisäätösi on? Ei kuulu sinulle. Oi miten kuuma täällä on. Niin, minä en kuullut vielä vastausta kysymykseeni. Rakas Catherine, muista kohteliaisuussäännöt. Ei ole tarkoitus, että vieras tuntee olonsa epämukavaksi. Ehkä Henrik ei halua vastata kysymykseen. Mutta minä haluan tietää. Onko menneeksi? Erosin puoli vuotta sitten vaikka. No voi miten ikävä. Hei, nyt tiedät. Sinähän voisit joku päivä näyttää minulle vähän tätä kaupunkia. Me muutimme setänne kanssa 2 viikkoa sitten tänne ja en oikein tunne hyvin paikkoja täällä. Sitä paitsi minulla ei ole ketään uusia ystäviä tässä suuressa kaupungissa. Enpä tota oikein tiedä. Mulla on nyt aika paljon työkirjoita. Töitä ja töitä. Pitäähän sinun välillä rentoutuakin. Viet minut vaikka syömään johonkin ihanaan romanttisen ravintolaan, niin voit sitten tutustua minuun paremmin. Täytyy tästä nyt lähteä. Jatketaan joku toinen päivä tätä haastattelua. Et vielä lähtisi. Pakko. Muistin, että mun täytyy palauttaa 2 videota. Ne on jo myöhästyneet. Toivottavasti tapaamme pian. Voidaanko mä halata? Pakko lähteä. Herra Decker, pahoittelen Katrinen käytöstä. En tiedä oikein mikä hänen meni. Yleensä hän käyttäytyy vieraiden läsnäolossa paljon sivistyneemmin. Mikä hänelle nyt tuli? Olisin vain kysynyt, mikä hänen lempiruokansa on. Onhan tuo aika omituista käytöstä. Ehkä se johtuu huonosta kotikasvatuksesta vai mitä mieltä ole? On siinä kuitenkin niin ihana mies. Catherine, mikä sinulla oikein on?
yritätte kaupitella jotain, niin en osta. Kuuntele joskus, kuuntele oi, kun menneiden aikojen kannel soi. Taidan tietää, keitä te olette. Roy Puttis ja Lewandowski. Ja me tiedämme, että sinä olet Seppo Ilmarinen. Tulkaa sisään. Tervetuloa, tyypit, Ilmarisen Sepon landia. Kuinka voimme palvella? Sulla on mielenkiintoisia leluja täällä. Saisiko herroille olla kahvia, teetä vai virvokkeita? Ei, kiitos. Seppo, osaatko auttaa meitä? Te haluatte varmaankin lisää elinaikaa. Valitettavasti kopioiden elinajan muuttaminen on erittäin haastava ja työläs operaatio. Seppo, älähän nyt. Sinähän olet meidän luojamme. En minä pysty lisäämään teidän elinaikaanne. Minä vain loin teidän ruumiinne. Kreivi Tyler rakensi teidän aivonne. Toimitusjohtaja Kreivi, Jack Tyler. Häntä on niin vaikea tavata. Minä menen laittamaan meille vähän iltapalaa. Kenraali on niin aidon näköinen. Nuori mies, minä en laita miekkaani tuppeen ennen kuin imper on kukistettu. Sain idean marsalkka Merenheimin rakentamiseen erästä vanhasta klassikkoelokuvasta. Miksi sä tuijotat meitä? Te olette niin täydellisiä ja osaatte vaikka mitä. Mitä malleja te oikein tarkalleen olette? Nemesis 101. Arvasin sen. Voitteko näyttää jonkun erikoistempun? Me emme ole mitään esineitä, vaan eläviä olentoja. Seppo. Tästä vähän iltapalaa. Sinähän halusit nähdä jotain erikoista. Asemat joko pidetään tai niissä kuollaan. Terästä selkärankaan. Terve Iida. Isä tässä. Mitä sulle kuuluu? Terve isä. Sain äidinkielen kokeesta kiitettävän arvosanan. Mutta sehän on aivan mahtavaa. Isä, miksi sinusta ei ole vähän aikaan kuullut mitään? Iida, kyllähän sinä tiedät, ettei me olla enää äitisi kanssa yhdessä. Olisihan se mukavaa nähdäkin pitkästä aikaa. Kuule, lähdetäänkö huomenna vaikka osuillaan hampurilaisella? Isällä on ollut niin hirmu ikävä sua. Joo, hampurilaiselle. Ai niin, en tiedä saanko minä tulla sittenkään. Siis mitä? Kyllähän äitisi antaa varmasti luvan tavata mua. Isä, nyt ei ole äidistä kysymys. Mistä sitten? Ukki muutti meille viime viikolla asumaan ja hän ei halua, että me nähtäisiin. Se on puhunut isäsi nosta viime aikoina tosi pahasti. Iida, älä usko kaikkia todeksi, mitä Tom Ukki minusta puhuu. Enhän minä. Muuten eilen äiti ja Ukki keskustelivat kahdestaan keittiössä. Minä kuuntelin heitä salaa oman huoneeni oven raasta. Hyvä Iida. Sinustahan taitaa tulla oikea salapoliisi isona. Saitko selvää, mistä he keskustelivat? Kuulin, että Ukki haluaa minun toiseksi huoltajakseni. Ei perhana. Siihen minä en voi suostua. Kuule Iida, anna kun isä hoitaa tämän asian. Soitan äidillesi ja koitan selvittää, että mitä he oikein meinaavat. Selvä.
Ja olisi niin mukava, jos sä pystyisit käymään useammin täällä kotona. Mie puhun äidin kanssa vaikka illalla ja kysyn äidiltä, no vaikka mä tulla sinne osulaan. Joo, se on hyvä idea. Ja sun kannattaa katsoa vaan, ettei ukki kuule teidän keskusteluanne. Tuskin ukki edes antaisi siihen lupaa. Väsyttää kuunnella, kun se puhuu isä sinusta aina vain pelkkää pahaa. Sellainenhan se on aina ollut. Hei, nyt on pakko lopettaa. Ukki tuli kotiin. Iida rakas. Missä niiden kopioiden on nähty oleskelua. Hei, mutta ovihan on auki. Mene sinä edeltä. Ne on varmistu. Täällähän on ollut aikamoiset bileet. Joo. Ja täällä on tehty muutakin kuin vain nukuttu. Dekker, tulehan tähän. Katsotaan tätä valokuvaa. Kuvan takana on jotain tekstiä. Kuva on osoitettu Reginalle. Täällähän on sekä koti että työpaikka osoite. Soupaunin area 1 saaravene. Kiitos viimeisestä, Regina. Olen ainoastaan vaan sinun. Rakkaudella Mauritsi. Miten se muuten meni se Einhard Könönen tutkimus ja taiveritysen? Siinähän se. Aluksi se kopionainen käteinen vastasi asiallisesti mun kysymyksiini. Sitten se jotenkin muuttui ihmeellisen rasittavaksi. Eikä hän ole vaan kiinnostunut sinusta. Piti hurmata sinut. En tiedä, mutta mulla on jotenkin semmoinen tunne, että kannattaa pysytellä mahdollisimman kaukana siitä naisesta. Kuule, Dekke, ootko miettinyt yhtä asiaa? No mitä? Jos sinä ja Catherine von Bayer menisitte joskus naimisiin, niin sinustahan tulisi Kreivi. Bleid Runnerin Kreivi. Olipa hauska juttu. Niin, mutta mietihän. Sä et siinä kaupan päälle sitten ajatellis arvon. Ei se nainen eikä tittelikään kiinnosta mua. Ihan miten vaan, mutta eikä mun nähty jo täällä ihan tarpeeksi, joten lähdetään. Pitäisikö meidän hajantua eri suuntiin etsimään sitä Mauritsia? Hyvä idea. Käy sinä Soupania-areenassa, niin minä käyn tarkistamassa hänen kotiosoitteensa.
Katarine, sinä tulit sittenkin. Ihana nähdä sinua, prinsessa. Samoin sinuakin, komistus. Kuuntele noiden lintujen laulua. Niin kaunista. Minä taidan olla rakastunut sinun, Katarine. Oi, Decker. Voi sinua, rakas. No, mikään linnun laulu ei kuulosta niin kaunita kuin sinun naurusi. Sinä olet niin romanttinen. Miten sinä osasit tulla tänne, rakas? Kultaseni, näetkö tuon veden pinnan? Mikään auringonpaiste ei pysty kilpailemaan kauneutesi kanssa. En ole koskaan kuullut mitään noin romanttista. Odota hetki, rakkaani. Miksi ihmeessä? Minä haluan sinut nyt heti. Minun pitää kertoa yksi tärkeä asia. Sinähän tiedät, että minä erosin vähän aikaa sitten vaimostani Annista. Mutta tajusin yhtenä päivänä, että mun on aika jatkaa elämässäni eteenpäin. Että haluaisin jatkaa elämäni sinun kanssasi. Minäkin haluan seurustella kanssasi. Mutta mitä luulet, mitä tyttäresi on mieltä, jos olemme yhdessä? Iida on mukava tyttö. Kyllä hän varmasti hyväksyy sinut. Sinusta tulee vielä mahtava äitipuoli hänelle. Mitä sinä tarkoitat? Katarine, en voi tarjota sinulle paljoakaan. En edes kuuta tuolta taivalta, mutta jos olet uskollinen ja kunnioitat minua, niin lupaan olla ikuisesti sinun orjasi. Katarine Aleksandria, mun puijari, tuletko vaimokseni? Voi kyllä tulen! Mitä tapahtui? Missä Decker on? Sinä näet kauheaa painajaista ja minun oli pakko keskeyttää sinun unesi. Miksi sinä minut herätit? Ei se mitään painajaista ollut. En ole koskaan nähnyt mitään niin kaunista. Voi kun se olisikin ollut totta. Sinun unessasi ei ollut mitään todellista. Tutkimusten mukaan tuollaisia unia näkee, kun lukee semmoista roskakirjasta, mitä sinä aina luet. On rakkausromaanit sentään parempaa lukemista kuin ne sinun pitkästyttävät robotiikan kirjasi. Sinä olet muutenkin ollut koko viikon ihan omissa maailmoissasi. Siitä miehestäkö sinä unelmoit? Enkö muka saisi sitten rakastaa häntä? Elää vaan sekoita ihastumista ja rakkautta keskenään. Siitä ei seuraa mitään hyvää. Mutta minun tunteeni häntä kohtaan ovat ihana aitoja. Helvetti, helvetti! Nyt unohdat sen Deckerin, se mies on saanut sun ihan sekopäiseksi. Katarine, mistä tämä kunnia? Moi Decker. Oli viimeksi niin antoisa keskustelu, mutta se jäi vähän kesken. Siis mikä keskustelu? Höpsö, etkö muista ollenkaan? Sinä haastattelit minua setäni Jack Tylerin luona. Ja sitten sinulle tuli kiire lähteä pois. Niin, minähän tein sen Einor Könösen kyselytestin sinulle. No, etkö pyydä minua sisään? Tule sitten hetkeksi sisälle, mutta mun täytyy lähteä kohta töihin. Onpa sinulla hieno asunto. Eipä tiedä.
Kerro jotain itsestäsi, herra superpoliisi. Mikä super? Sinut oli valittu Lakeland Megacity vuoden poliisiksi. Olit deletannut kopioita enemmän kuin kukaan muu poliisi. Se tapahtui jo vuosia sitten ja en enää mielelläni edes keskustelisi koko aiheesta. Poliisin työ on varmasti hyvin jännittävää. Otatko jotain juotavaa? Ei, kiitos. Istuisitko tuohon viereiselle tuolille hetkeksi? Mitä sinä teet öisin tuossa sängyssäsi? Lukun tietenkin. Miten niin? Onko sinulla siinä joitakin muitakin ollut mukaan? Ai että, ihan yövieraita. No ei viime aikoina. Onpa täällä kuuma. Ei täällä minusta kuuma ole. Kätharinen, mitä siellä nyt? Kuule, Denkkärä. Minun on aivan pakko puhua suoraan. Silloin kun tulit sinne Tyler-yhtiöön, niin minulle tuli niin ihanan lämmin olo. Sinä esitit niitä kysymyksiä ja sen jälkeen en ole voinut ajatella mitään muuta kuin sinun. Denkkärä, sinä olet tainnut rakastua minuun. Kätharinen, siis... Ihan oikeasti. Otahan nyt ihan rauhallisesti. Miksi sinä torjut minut? Etkö rakasta minua? Valitettavasti en rakasta. Onko sinulla joku toinen? Sinä menet nyt heti kotiisi. Mutta kun minä haluan sinua niin paljon, etten voi ajatella mitään muuta. Olen niin ihana ja älä särje sydäntäni. Kätharinen Kiltti, ymmärrän, että olet ihastunut minuun. Olet niin upea tyttö, että löydät varmasti jonkun toisen miehen itsellesi. Enpä minä halua ketään muuta. Kerro minulle, mitä sillä naisella on tarjottavaa, mitä minä en pysty tarjoamaan. Kätharina, kuuntele. Sinä olet kopio. Kopio? En minä ole kopio. Yrität vain keksiä jotain tekosyitä, että pääsisit eroon minusta. Ei tule onnistumaan ja tiedät sen. Et sinä voi määrällä mua kuin jotain. Kyllä muuten voin. Ja sinä kuulut minulle. Nyt minä en päästä sinusta irti enää koskaan. Mitä se oikein meinaat? Älä roiku sinä kädessä kuin jokin takiainen. Päästän irti sillä ehdolla, jos lupaat, että töitten jälkeen viet minut ihanille treffeille ja syömään johonkin romanttiseen ravintolaan. Ja sitten voisimme kävellä joen rantaa ja katsella auringonlaskua. Hän haluaisi tavata nyt täällä illalla. Osaat kyllä itsekin ulos. Mun täytyy lähteä. Thank you.
Eikö sitä pitänyt olla äänettömällä? Kuka sä olet ja miksi seuraat mua? Mun nimeni on Dean Martin ja työskentelen Royal Deluxe-lehdessä. En ole koskaan kuullutkaan kyseisestä lehdestä. Itse asiassa me aloitimme vasta viime vuonna, mutta kuinka minä nyt näin epäkohtelias olen? Pyydän nöyremmiten anteeksi, kun säikäytin herraa tällä pimeällä kujalla. No eipä se haitanut, koska en mä ihan pienistä säikähdä. Itse asiassa, ettekö te ole se uusi yksisarviseen soupainija? Kyllä pitää paikkansa. Oot sä sitten kiinnostunut itse lajista? En oikeastaan, mutta syyrin syy, miksi seurasin teitä, herra Maurits, on se, että lehtemme tekee juttua miesesiintyjien työpaikkaviihtyvyydestä. Mitä tarkoitat sillä työpaikkaviihtyvyydellä? Kun sitä on kaikenlaisia ahdistelijoita nykyisin liikkeellä ja he saattavat yrittää tehdä sellaisia juttuja. Kyllähän te tiedätte. En ole ainakaan itse huomannut mitään sellaista omassa työssäni. Mutta voi käydä niinkin, että joku yliinnokas vani saattaa hullantua liikaa ja yrittää sitten käyttää teitä hyväksi. No, osaan kyllä pitää itsestäni huolta, jos joku nainen yrittää ahdistella mua. Sehän on hyvä. Mulla on nyt vähän kiire. Kaveri odottaa ja olen jo myöhässä. Ei se mitään. Voin tulla samaa matkaa. Et sä mikään oikea toimittaja ole. Niin, en olekaan. Ja jos haluat elää kauemmin, saat kertoa Reginan olinpaikan. En mä tunne edes koko naista. Älä vitsi valehdella. Katso tätä kuvaa. Helvetti! Minä täällä. Kuka? Perkele, sinun esimies, meitsi Tom! Mitenkä työt sujuu? Siinähän nuo menevät kaiken muun sivussa. Äsken sain hoideltua yhden kopion. Mä entäs muut kopiot? Ne ei ole vielä työn alla. Sinulla on koko viikko aikaa hoitoa työs. Etkö sitä helvettä ottais iltuja viettänyt siellä osulassa? Sitten aamut ja päivät voi matkoit krapulassa kotona. Emmi on nyt ennättänyt viihteellä käydä. Entäs se kopio, joka siellä Tyler-yhtiössä? Onko hänet jo hoideltu? Miten niin? Eihän nyt Katarinaa pidä deletoida. Kuulepa, se kopio muija. Katarin vai mikä perkele se oli. Läks lätkimään sieltä Tyler-yhtiössä, nyt se on saatava myös deletoitua. Katarin, ei hän ole vaarallinen. Pitääkö minun perkele taas muistuttaa, että yhtään kopioita ei jätetä henki? Etit ja viet sen vaikka jonnekin hiljaiselle kujalle ja lopulta sä tiedätkin, miten sun pitää tehdä. Enpä nyt oikein tiedä tuosta. Tyler välittää Katarinista paljon ja minusta olisi väärin. Väärin ja väärin. Me voitais panna sut Markin kanssa linna. 10 vuotta ei ole vielä mitään. Mutta minä annan vielä tyttärestä takia sinun armon käyvän oikeudesta. Kummasti tuntui eilenkin puolustava sinua. Mitä helvetin pajunkoita sinä olet hänelle syöttänyt? Mulla on hieno tytär Iida, joka välittää isästään paljon. Ja ei usko niitä valheita, mitä sinä kerrot. Elä kehto, sinä oot tekkerin juoppolalli, joka on tuhonnut oma perheensä. Haista. Ruppeekko sinä siinä?
No kun ne pannakin sillä kunnolla turpaan tuossa poliisiasan pihaan. Sä oot oikein isä kädestä. Ja minä luppoon sinulle. Että sinä et tule tytärtäs näkemään kuuna päivänä ennen kuin jokainen kopio on eliminoitu. Asia selvä. On se yhden miehen tappokone tämä tekkiri. Se täytyy myöntää. Sitten mun luukku, mikä mun luukku. Ex-vaimosi on kirjautunut sisälle puoli tuntia sitten. Ään, oletko sinä täällä? Ei se nainen tullutkaan. Verranna se. Bullokki on melkein tyhjä. Eikä jaksa hakea enää lisää kaapista. Sinä tulit sittenkin. Mulla oli tänään aika rankka työpäivä ja isäs vielä painosti mua. Tuntuu tosi hyvältä, mutta eikö meidän pitäisi jossain vaiheessa keskustella siitä Iidan yhteishuoltajuudesta? Sua ei taida nyt paremmin keskustelut kiinnostaa, mutta en valita. Miten ihana. Rakas, ota vähän alempaa. Vili! Mitä vittua täällä tapahtuu? Kuka tuo ämmä on? Voi ei ääni. Kätäri, miten sä oot siihen tullut? No varmaan kuulee ihan taivasta siihen sun viereesi tipahtamaan. Tähän on oltava varmasti jokin luonnollinen ja järkevä selitys. Mulla on kyllä jonkinlainen tosiaan sekava muistikuva siitä, mitä tapahtui. Dekker, oletko jo unohtanut? Sinähän pyysit, että jään viereesi. Ei helvetti, eikä nyt sentään. Vuosien juopottelu minä olisin vielä kestänyt. Mutta se, että sinä menet vielä pettämään minua. Ei perkele, minä vielä ajattelin, että minä ottaisin sinut takaisin. Voisiko joku tulla ja herättää mut tästä painajaisesta? Voi vitu idiootti, älä nyt viitsi siinä teeskennellä. Minä olen Catherine von Weiher. Hauska tutustua. Toivottavasti sinulla edes oli hauska ja Decker maksaa sinulle tarpeeksi palveluksistasi. Saatanan lutka. Sinä senkin! En minä ole mikään lutka! Catherine, olen nyt sinä hiljaa siinä. Nyt me muistankin. Me etsi sua ään kaikista huoneista ja sit me meni nukkumaan ja kun ei löytänyt niin... En tiedä miten tuo Catherine joutui viereeni. Ään usko mua, tässä tilanteessa on tapahtunut vain suuri väärinkäsitys. Ei mitään muuta. Älä viitsi. Siis se turha sinun on puolustella tätä tilannetta mitenkään, kun te jo jäitte kiinni siitä. Yrittäisit edes valehdella paremmin.
itsekään rakastaa minua aidosti. Meillä oli niin ihanaa yhdessä ennen kuin sinä tulit keskeyttämään meidät. Pidä sinä se saatanan turpasi kiinni senkin jakorasia. Rauhoittukaa nyt molemmat. Voidaanko me keskustella kahdestaan ihan rauhassa tästä tilanteesta? No ei käy. Nyt minä alan ymmärtää isän vihamielisen käytöksen sinua kohtaan. Ja minä hölmö vielä eilen puolustin sinua. Puolustit? Missä asiassa? Päästä irti! Kiltti, kuuntele mua. En tiedä, että me on mukaanut ja loukannut tosi pahasti. Voitko antaa anteeksi? Ja minä suunnittelin jo, että olisin tehnyt sinusta Iidan toisen huoltajan. Mutta taitaa olla tosiaan parempi, että isästä tulee toinen huoltaja. Sehän merkitsee sitten, että älä tee sitä. Jos isästäsi tulee Iidan huoltaja, niin hän ei anna mun tavata enää Iidaa. Ei sillä ole enää mitään väliä. Minä menen nyt. Hei. Voidaanko me rakas jatkaa siitä, mihin me jäätiin? Millä vitun oikeudella sietut tänne ja pilaat kaiken mun ja Annin väliltä? Voi anna anteeksi, Decker. Enhän minä tahallani, mutta en muistanut, että teillä oli tosiaan se tapaaminen. Tajuatko tuo sun temppus jälkeeni? Ann ei enää koskaan huoli mua takaisin! Voi Decker, älä syytä siitä itseäsi. Ehkä sen oli tarkoitus tapahtua. Tarkoitus? Että se on mikään oikea nainenkaan, vaan pekkä kopio. Nyt alat vetää täältä. Menin vaikka tuonne kadulle myymään itseäsi. Kukaan ei ole koskaan loukannut minua näin. Miksi et voi vain rakastaa minua? Mitä sillä naisella on, mitä minulla ei ole? Voisin tarjota niin paljon enemmän. Paina tää kallos! Se on kopio! Kopio! Ei se ole mahdollista. Muistan paljon asioita lapsuudestani. Katso vaikka tätä valokuvaa minusta lapsena. Katarina, ne sinun muistosi eivät ole sinun, vaan Tylerin veljen tyttären muistisiirrännäisiä. Ja tuo on Tylerin veljen tytär, et sinä! Ei, miksi sinä valehtelet minulle? Tunnetko minut? Ei, sinä oot se Regina, yksi niistä kopiasta. Niin olen, mutta kerrohan, kuinka paljon elinaikaa minulla on? En mä tiedä, ehkä pari viikkoa. Ok, enemmän elinaikaa kuin sinulla. Kohtahan sinä sinne pääset.
Päivä siinä hetki. Kohta on vähän pitempi lepo. Regina, älä. Tappamiseni ei ratkaise yhtään mitään. Enä minä sinua tapaa. Minä deletoin sinut. Niin kuin sinä deletoit Mauritsin. Se filmi katketa ihan totaalisesti silloin, ennen kuin N tuli käymään. Niin katkesi, mutta ei kai me tehty mitään yhdessä. Älä ole huolissasi. Mitään ei tapahtunut. Sinä vain nukuit. Pitäis varmaan käydä suikussa ja lähteä taas töihin. Decker, minä olen nähnyt outoja unia viime aikoina ja yksi tietty uni on toistunut monta kertaa. Minkälainen uni? Makaan jonkinlaisella leikkauspöydällä. Jack Setä ja Ilmarisen Seppo ovat siinä vierelläni. He keskustelevat jotain, mutta en vain muista mitään. Se uni on aina niin todentuntuinen. Entäpä jos tuo sinun kertomasi on oikeasti tapahtunut ja olet unohtanut sen? Decker, enkä minä oikeasti ole kopio. Kyllä, valitettavasti olet kopio. Sitähän minä olen yrittänyt sinulle kertoa. Sitten ne kaikki lapsuuden muistotkin. Valitettavasti ne ovat vain siirrennäisiä. Taalerin veljen tyttären muistoja. Koko elämäni on ollut vain valhetta. Tik tak, tik tak. Aika kuluu, Seppo Ilmarinen. Kuolema lähestyy. Ehkäpä Chuck Tyler osaisi auttaa teitä elinajan pidentämisessä. Voisimme kenties mennä heti aamusta Tyler-yhtiöön. Ei kun me mennään sinne tänään. Mut kun kellokin on jo noin paljon. Herra Tyler on varmaan jo nukkumassa. Minä millään haluaisi häiritä häntä. Kenen kanssa pelaat shakkia? Olen pelannut Tylerin kanssa shakkia jo vuosia. Mutta hän voittaa melkein joka kerta. Musta tuntuu, että Tyler tarvitsee herätyksen. Seppo, mistä on oikein kysymys? Kello on jo yli puolen yön ja tämä ei ole enää mikään sopiva vierailuaika. Anteeksi, herra Tyler, kun häiritsen näin myöhään. En jaksa nyt keskustella. Tule huomenna uudestaan. Kuningatar ruutuun C4. Kuningatar ruutuun C4. Mitä? Siirrän kuningattaren ruutuun C4. Odotapa hetki. Mutta sehän on shakkimatti. Niin on. Shakkimatti. Olipas se nerokas siirto. No, ehkä minä voin 10 minuuttia keskustella kanssasi. Vihdoinkin me tapaamme. Komea poikani. Olit ensimmäisiä kopioita, minkä loin.
Minä itse suunnittelen sinun aivosi. 5 vuoden elinaikani on päättymässä. Tarvitsen lisää elinaikaa. Kuule, Roy. Sinä olet täällä elämäsi vähän liiankin kirkkaalla liekillä. Auttaisin, jos pystyisin, mutta valitettavasti en pysty lisäämään elinaikaasi. Miten niidät pysty? Entäs sitten synteettisten DNA-solujen uusiminen? Se on liian myöhäistä. Se olisi pitänyt tehdä ensimmäisten elinpäiviesi aikana. Nyt synteettiset solut ovat jakaantuneet ja vaurioituneet samalla pysyvästi. Entäs jos tietoisuuteen siirrettäisiin uuteen kopioon? Yritimme sellaista ilmarisen Sepon kanssa, mutta kopion kopiot saivat aina mitä erilaisempia komplikaatioita ja kuolivat aina heti. No, proteiinihoidolla ainakin hidastetaan solujen vaurioitumista. Hei, semmoinen johtaa DNA-mutaatioihin ja kopiot eivät lähes viikkoa kauempaa. Kai sinulla vielä jotain keinoja on. Olen pahoillani. Käteni eivät sidota tässä asiassa. En voi auttaa. Se on matemaattinen tosiasia, että kaikkihan me kuollaan joskus. Tässä suhteessa maailma on tasa-arvoinen paikka. Minä haluan elää ikuisesti. Se on mahdotonta. Sinä et ole mikään kone, vaan geneettinen kopio ja vanhanet samalla tavalla kuin oikeatkin ihmiset. Isä, olen tehnyt elämäni aikana paljon sellaisia asioita, joista en ole erityisen ylpeä. Kuulehan, poikani. Kaikki meistä tekevät elämänsä aikana virheitä. Ja luulen, että olet tehnyt jotakin merkittäviäkin asioita elämäsi aikana. Nyt vain nautit täysillä viimeisestä päivistäsi. Tuo sattuu! Voi luoja. Miten sinä oikein teit hänelle? Sammutin vain hänen elämän liekkinsä. En kerro tästä mitään poliisille, jos vaan pääsit minut menemään. Anna arvoa! Suomen armeijalle varaa tällaisen leikin laskuun. Thank you.
Eikä olekin aikamoinen tunne, kun elää pelon vallassa. Sellaista se on, kun on orja. Yhtenä iltana Vaisala 1573 asteroidin varuskunnassa oli päämajan juhlat ja siellä oli paljon vieraita. Komentavat upseerit ja heidän niin sanotut ystävänsä olivat aineessa ja he kokosivat meidät kopiasotilat kahteen ryhmään. Sitten he pakottivat ryhmät taistelemaan toisiaan vastaan kuolemaan asti. Pyysin yhdeltä järkevältä luutnantilta, että hän estäisi tämän älyttömän yhteenoton, mutta hän ei tehnyt mitään. Katsoi vain avuttomana sivusta. Osallistuin epätoivoisena tappeluun ja lopulta kaikki toisen ryhmän kopiot olivat kuolleet. Muistan sen tuskan ja nöyrytyksen, kun jouduin tappaamaan monta ystävääni. Yritin sen jälkeen jatkaa palvelustani niin kuin mitään ei olisi tapahtunut, mutta en pystynyt. Kahden viikon päästä menin päämajaan ja tapoin komentavat upseerit. Joka ikisen heistä. Kohta saan siivet selkäni ja jätän tämän kaiken taakseni. Kaikki nuo muistot katoavat kuin tuhka tuuleen. Aika kuolla. No Filip, miten menee? Kaikki kopiot on deletoitu ja pitäisi nyt mielelläni vähän lomaa. Onko varmasti? Entä se Catherine? En tiedä, enkä välitä sitä paskakaan vertaa, missä hän on nyt. Koska Catherine ei ole varsinaisesti vahingoittanut ketään, niin en haluaisi pyytää tätä. Mutta, kuten tiedät, niin Major Tom haluaa kaikki kopiot päiviltä. Joten sinun pitäisi hoitaa se hommaa. Kyllä me sen tiedän, mutta eikö tässä asiassa voisi kerrankin tehdä poikkeusta ja jättää Catherine deletoimatta. Hän sentään pelasti henkeni. Ymmärrän sua, mutta et ole silti mitään velkaa sille naiselle. Kerran se vaan kirpaaseen. Teet nopeasti työsi loppuun ja sillä selvä. Me on niin väsynyt tähän ihan ikuisen kopiojahtiin. Annetaan vaan Catherinen olla rauhassa. Filip. Minkälaista riskiä jättämällä Catherine deletoimatta. Tom ei tule koskaan hyväksymään sitä. Tom ei hyväksy. Mitä siitä? Vittu, se mies on taas pelle, eikä mitään muuta. Tiedätän hyvin, että hän on meidän esimiehemme. Meidän on toteutettava kaikkia käskyjä, vaikka ne kuulostaisivat joskus kuinka järjestänyt tahansa. Kai se on taas sitten pakko mennä. Sitten kun sun työsi on hoidettu, niin ehkä Tom antaa pitää sen sun lomasi. Saa nähdä. Ei sitä paskea sitä koskaan tiedä. Harmi, ettei Catherine saa elää, mutta kukapa meistä muistakaan saa.
mitään. Ettei Catherine saa elää, mutta kukapa meistä muistakaan saa.